koko ajan jumissa. Huomenta. Aloitetaan tekemällä aamupuuro. Minkälaiset puurot saa ruotsalaisista systeemistä aikaa. Kuljetusmaksu. Hyvää ruokaa. Täällähän olisi kiiduumies saanut ihan oikein kelkan alta. Kaikki vaan haastattelee sen. Tää on mielenkiintoinen noin. Talle väitän niin. Mitä sä oikein touhuu? Normisettiä merkkiä kattoo, niin remontti olla. Niin, heti. On niin löysä. Kuluu perään. Jaa. Se on 40 kiloa kevyempi, se on aivan normaalisti perään. Niin joo. Mullahan olisi tohon ihan semmonen avainkin. On mullakin. Joo. Tässä. Mutta kun tämä ei mahdu. Niin. Tai siis mahtuu, mutta kun tää on niin jumeesa, että tämä ei pyöri. Kun on tuolla klikkeri, mutta kun ei tiedä miten päin sitä pitäisi pyöritellä. Mutta mitä se niinku on? Kauhean lujaa polarista kaatoa. Ei, mutta on heti tukivarsi. Tähän parkkipaikkaan. On heti tukivarsi. Kiirosta ei mene tukivarsi poikki, kun menee se runko. Niin, siinä on vissiä. Ai, tämmönenkin voisi olla ihan hieno. Se on semmonen, että täällä tylppänä. Lauri Tähkä. Niin. Joo, sillä on vähän kans noin kulmakarvat tollain vinossa. Onko vinossa toi ulkokappu? On. Viime vuonnakin mentiin sinne, katsottiin vaan maastokartasta, että mennään tuonne päin, käydään kattelee siellä. Jonkun verran piti niitä soita pitkin. Kelekkaille! Ja vettää siellä. Ei. Eiks ne on vähän niinkun oikee ilmansuunta? Sieltä vähän niinku tuota kohdentaa. Keula osoittaa nyt vähän niinku sinne päin. Että se on suurin piirtein on tämän kohdalla se paikka. Niin, eikö se on niinku tää nyppylä mitä haetaan nyt? Eli me se. Tää on 15. Tää on 15. On se. No, se nyt vaihdetaan se varsi sitten. Kukas täällä on tämmönen joku huvila. Täällähän on viimeisen päälle fasiliteetti. Vähän on viiniäkin jää. Onko vinettä? Oho, pikkusen on lattialankku noussut pystyyn. Ei nyt paha. On joku ajanut tätä päivää. Niin olisi Brögens pyyppeli. Tervetuloa. Oliko sulla työkaluja? Mulla? Niin. Oo, mulla. Mä tarvii vitusti lisää, ei noin manet viedä mihinkään. Joo. Ne puoli päivää tehty siirtymää tässä. Aika hieno päivä. On kyllä komea ajopäivä jo. Tämmöisellä nilkkalunnilla täällä kihnudella. Laattua Lidl on laatu. Tässä vaiheessa ei kannata moittia asentajalle tuota Parksidea. Saattaa lähteä se pakki takas tuonne boksiin. Onpa hyvä, onpa. On laadukas. Alle 7 euroa koko se. Oi et. Älä väännä kovin lujaa. Mä voin ottaa tästä videoa, jos on sun ekaan.
Joo, ei voiko kiittää ja ihmetellä samaan aikaan. Ei lentoja. Sama kossi, kenenkä mieli tässä painaa. Niin, kaikki mieli tässä pahat voivat tappaa. Onko kiinni? Aukes. Aukes, ei saanut kiinni. On tuokin 15. No ei tietenkään se voi olla samaan koko. Aina soittaa jollekin. Halo? Täällä on joku hälytys. Pidä sitä. No ei sitä saa sitä käsiä. Nyt joku tuotas naulua samaan Se on kohdallaan. Periaatteessa ollaan leivinyt sujut. Hyvä diili. Salmo roittaa olaka-akselin, niin Mulla on maalia kyllä tuo mukana, niin voidaan maalata siihen uudeksi. No niin, tuosta merkkausväriä. Ei, mutta masto niin maksamusta. Niin. Tulee yhtä hyvä kuin siitä tunkin summitista, kun paistaa keltaisella värillä joka puolelta. sen on joku Seppa maalannut joskus. Seppa, niin Ilmarin, nimeltä Tunkki. Eikö se oli joku maalannut silloin kun mä ostasin? Se on varmaan just niin, mutta siinä on sen runkonumero. En tiedä, onko se senkäläisen runkonumero. Niin, ei se sulle omissa nimissä ainakaan. Joo, en saanut sitä omia. Okei, varastettu. No, sen takia, että siellä ei oikein vakuutustakaan saanut asettua. Ja Leevillä vaan video pyörii. Taas on juttu vakuutusta, se vaan pääsee. Tampereelaisia ja oululaisia nuori tekevät veropetoksia mussa sellaisen järjestelmän. 13. Ei tarvii hypätä Volvo-kattiin loman jälkeen. Ei. Johtaja soittaa, että eipä se enää Tuomas. Mä näin nuo videot. No. Vähän kylmää tässä on parkittaa. Kovaa hommaa. Eli kovaa lunta. Tosta alas ja takaisin ylös. Niin no. Huippume! Tosta lähti senkin hyvä linja tonne. Täällä on luntakin kyllä ihan hyvin. Jäikö sä alamäkeen, Jumi? Jäikö sä alamäkeen, Jumi? Tää nyt ei tässä videolla näytä miltään, mutta koko lailla pystyy suoraan mäkeen jo. Luntakin löytyy yllättävän paljon. Tää on tälle meidän taitotasolle ehkä hitusen haasteellinen mettä, mutta kai me koitetaan päästä tonne ylös.
heti joku puu tossa tollain vittumaisesti. Mentiinkin tänne päin. Mentiinkin tänne. Eikö tosta noin vaan? Joo, tuolta jostain. En minä tiedä. Sehän meni yllättävän tuskattomasti. Että hengästyy. Onko tää jotenkin raskasta tää lumi vai mikä tässä on? Tai sitten pitäis mennä lenkille. En tiedä tuleeko ne pojat perässä. Yllättävästi vaihtaa suuntaa toi kelkka, kun keulii suoraan puuta päin. Kyllä taas tuolla kuuluu jostain ääntä ja tuolla on joku tilanne ja ei se paljon lunta tarvi, niin täällä on kyllä tilanteet päällä. Mä vaan näin billyspitsoihin kyllästyä ikinä. No, tää lähti liikkeelle. Katsotaan, tulisiko siitä joku uroteko. Piti tulla tänne päin. Ei siitä pääse. Miten se luptaa yhtään mitään? Tuo osa porukkaa lähti menee. Monet äräytti tuo sähkölinjojen alla johonkin kiveen tai mikä ei käynyt. Sillä meni kääntöpyörät solmuun. Sitten siihen skiduumiehen varakelkkaan, minkä se kävi eilen hakemassa sieltä jostain Rovaniemeltä. Kun sai sitten tukivarjon tuossa siirtymällä solmuun. Siirtymällä solmuun, niin laitettiin sitten yksi mun vakiovarsi, mutta tulikin kapeampi toi keula, niin se on nyt ihan aurauskulma sellainen näin. On koko lailla hankala ajaa. Sehän ei tääkään mäki näytä miltään, mutta
Tosta voi päätellä, kun Severi kiipee tätä ylös, että kuinka hengästynyt se on. Niin... Missähän ne muus? Ai sieltä tuli passa. Ajaako se päälle? Tuolla jossain. Itse asiassa näkyy tuolla puitten välistä. Sinistä vähän tuolla. No. Oho. Niin, Teemu tuli jalkaisin tänne juttelemaan. Niin tuli jo. Löysit jostain baan. Aika hyvä. Semmonen 90% hyvä ja sitten tuolla ihan viimeisessä kurvissa sieltä ennen sitä huippua ulkoreunasta yli. Tai niin silleen ajoin jonkun vanhan jälkeen, että se oli sisäpuolen suksessa, niin tippas vaan ulkokurvin kyliin. Juu. Ne on aika kovia nuo vanhat jäljit. Ei se menee alaspäin vieläkin tuo. Ei se sun kalkkas ollutkaan. Missä sä Ne jäi kaasu vähän pohjaan, vaan se menee tuo omia menoja. Ollaan sitä seurailtu tässä. Ei vaan ne on olleet on tossa molemmat. Joo. Pitäisikö oikein kuppi kahvetta herkkiä? Kyllähän se aina hyvää. Nyt on kyllä vehkeet pärkän. Se johtuu tuosta vanhasta nivelestä. No että sitä tässä. Tässä sojottaa kyllä vähän mihin sattuu. Mutta... Niin menikö sulla niinku laakerit tuolta kääntöpyöristä vai? Joo. Katoinko sä tuolla skiilusta vielä minkälaista siinä? Jaa, liveluovu. Olisiko ne saman kokoiset? On ne varmaan. Nekin halkaisia sama, jos ne sopii vaan siihen akseliin. Niin tai kai ton akselinkin saa sinne vähän sovitettua. Nyt läks vaan. Näin takapuolella vaan tapahtunut supaa. Saitteko teille päivän? Meinaaks tää täällä on niin paljon ruuhkaa? Kai sitä ikinä voi tietää. Jos saa, niin kannattaa ottaa kyllä testiin. Mikä? Työkakusta. On hyvä ollut. Marjestaadi on parempi. Marjestaadi on puljukku. Tuo saat niin teleitä ja siitä tulee muuten tunti turpailla laivalla, kun siellä on. Terve. Kuuletko? Otetaanko paskua? Paskua. Ottakaa taas sitä meidän. Otetaanko paskua? Kyllähän me nyt viiniä Taas pulloa vielä. On hyvä ymmärrys ton homman tuoda sen tuon kuvan. Ei nyt se vielä mikä sen lähtee. Oli korkkiruuvi poikki. Korkkiruuvi ihan kiää. Se olisi kyllä rajo toi tomahawkki, kilon pihvivi. Sitten voisi pistää folioon vielä huomiselle. Se on 2 hengelle, pitäisikö ottaa? Ei sit. Ei sit. No voidaan. Otetaan. Otetaan. Mitä? Nyt toi tomahawkki on niinku 2 hengelle. Hyvä, että joku ottaa jotain muutakin, kun peikolla mulla on puolella. Mä ajattelin, toi Fille Top Beefikin näyttää, tai kuulostaa hyvältä. No, jos tunkkeaksena se on loppu. Joo. Aina niinku silleen laitetaan puolikin. Hiiteistä. Onko sekin, että se pitää valita, mistä se haluaa? Sä tilasit.
Meistä pitää haistaa ensin. Kolme soossia tulee Jäis kyllä. systeemissä käynyt siinä. Veikos. Sehän tuli Ouluun. Mä en oo siinä käynyt, mutta sitä Oulussa on se toinen. Mikähän se oli? Otetaan tää kynttilä pois. Kiitos. Miksi sä sait perunoita ja mä sain salaatin? No sulla on perunat siinä ja mulla on salaatti täällä. No niin. Kyllä on vaikea. Hei, kiitos kun katsoit videon ja tilaa kanavaa ja kommentoi alle ja mitä sun muuta kaikki. Nähdään seuraavalla videolla.